Limpo, 463 Reino, 460 Visa. Takku meni kuule kolmanneksi äskeisellä suorituksella. Ja Taruhan lähtee sieltä 17 matkaan. Mutta otti jo virheen. Otti virheen, selvä. No, toisen Keino ei ehkä laskeutumaan. Voitko oikein pystytään menemään? Katsotaan nyt miten käy. Nyt oli hyvä kontakti. Vielä käytiin huonollaan. Mennyt sanoa turvallaan, hevonen turvallaan. Ja hyvin on hanskassa homma. Nopea Keinu. Ja varmaankin huomenna alastulo. Lähdetään 10 kärkeä ja muutenkin olemaan aika lailla näillä samalla sekuntiluvulla, kun täällä on -796 ja johtavan aika on -994, niin täällä voidaan tehdä ihan mitä vaan. Kun mennään... Viimeinen toiselle sijalle. Riina tekee hyvän tyylisen rapaan, kun hyvästä suoritusviiva jo tuli. Ei nyt tuli hyvä. Sitä aina kuuntelee, että ihan pitää. Ei pelossa. Ja nyt lähdettiin. Oho. Täytyy myöntää, että menipä upeasti. Siellä Seppä koiraa ihan tolkuttomasti. Keino. No se oli ehkä vähän hidas, mutta oli sitten kuitenkin varma. Menty. Käsittääkö ne ota kiinni, niinhän se sanoo, että menee. Mutta ne sitten ottaa kostaantumaan. Sitten kun jossain tulee pienen mukaan yrittää vähän enemmän ottaa ilman mahdollisuutta, että mihin ottaa vaikka Suomen mestaruus, kun kaikki onnistuu. Valmistautuu 609 Crash, 628 Repo, 488 Neela. Siellä kävi aika erikoinen virhe noin kokeneelle kaverille. Keppeensä otetaan siis yksinkertaisesti liian hanakasti koiraa veti ohi yhden välin. Vitonen, sillä pudotaan jonkun matkaa. Vitolle annetaan kunnon aplodin. Sieltä tuli hyvä puolen avastulosta virheen. Reikä. Ei mitään. Kärkipaikalle järjestä, mutta siellä on Kelpi. Visa-vinkottaja. Visa-vinkottaja, kyllä. Visa on kärkipaikalla ja Keppi virhe. Keppi virhe myös tälle parille. Eli 4 kärki odottamassa, 628 Repo, 488 Neela, 600 Hitti, 515 Reino. Mikä se on Repon kaavukka aikaa? Numeroit, niin se tulee minua päin siinä. Yli. Hyökkäsi. Pahan sisu siinä. Tavoiteaika, mikä pitää saada. He lähtevät sielulta 4. Nyt on paljon kyseessä. Kontakti oli hyvä, todella varma. Samoin tuo keppihomma. Nopea hyvä käännös. Samoin siellä nopea. Sitten tuo Keino, se on monelle erittäin hyvä. Tässä on hyvät elementit. Pikkasen ehkä saisi kirrata vauhtia lisää. Ei, vähän lipsuu, mutta ei haittaa, siellä tullaan. Aikovat ottaa finaalipaikan 34-24. Siinä saa kyllä mennä kovaa. Mutta nämä pystyvät menemään kovaa molemmat, sekä Jouni että Koira. Ja sitten vielä varmasti tietenkin erittäin varma hyvä nopea Keino.
Siellä vähän huikataan, suikataan, on mennä. Rima. Sille olisi pitänyt käydä sanomassa se, että se rima tippuu. Nyt on paljon kyseessä. Koira kertoo, että ei minä imetä niin paljon vauhtia kuin nyt toivotaan siinä, että koira liukastuu tuolla ja siitä se todennäköisesti lähti. Mutta hylky tälle parille. Niin, joka masan mukaan meni liian hitaasti. Niin. Töitä, mutta tämä parisen osaa ihan varmasti heidän menonsa on ollut todella väkevää koko viikonvaihteen aikana. Sitten kepit noin, annettiin koiran vapaasti tehdä töitä, ei menty itse sinne sorkkimaan. Oi, mutta ei pudonnut. Sitten tuo keinu. Se oli sellainen loikka, että oksat pois.